perkeleen pölyinen popfiltteri. Oikeesti tämän vannon niinku memet on menossa vaan niin huonoon suuntaan. Oikeesti. Mä kelasin, että tää vuosi alkoi silleen semilupaavasti. Tuli Salt Bay. Mä oon silleen, okei. Vähän random, mutta on ihan hauska. Sitten tuli se, mä en muista sen memen virallista nimeä, mut se äijä, joka on silleen. Ja mä oon silleen, okei, tää on hauska. Mut sitten. Tää on oikeesti ehkä tyhmi juttu ikinä. Niinku, for real. Miksi? Miksi tää on juttu? Lopettakaa. No mut nyt videon aiheeseen. Eli tossa yksi päivä joku linkkas meidän semmoiseen Splayn ryhmächattiin tämmösen videon, kun Splay on osa uutta maailmanjärjestystä. Okei. Ja siis, jos joku nyt ei tiedä mikä on uusi maailmanjärjestys, niin tiivistettynä se on niin kuin salaliittoteoria, jonka mukaan Illuminati tai jotkut muut tyypit yrittää luoda jonkun uuden maailmanjärjestyksen, joka... Okei, mä en nyt jaksakaan niinku tässä selittää sitä. Uusi maailmanjärjestys viittaa salaliittoteorioihin, joiden mukaan voimakas salaseura olisi tehnyt salaisen suunnitelman kaapatakseen maailmassa vallan ja pystyttääkseen maailman hallituksen sekä perustaakseen yhden maailman uskonnon koko maailmaan. Jos tää video saa 2500 likeä, niin mä teen videon, jossa puhutaan salaliittoteorioista. Voitte mennä googlaamaan, jos kiinnostaa, mutta niin kun tiivistettynä se olisi ainakin monen mielestä huono juttu. Mutta anyways, ottamatta kantaa siihen, että onko tuo juttu totta vai ei, niin mä en näe, että miten Splay liittyy siihen mitenkään. Joten mennään katsoa tää video. Mä en ole vieläkään saanut partani leikattua. Se tuntuu vaan niin kauheen pitkävetteiseltä hommalta, ettei millään viittis aloittaa. Niin no, mä oon aika varma, että siinä menisi kuitenkin vähemmän aikaa kuin vaikka tämän videon tekemisessä. Minä tuossa eilen tutkin Splaytä. Minusta siinä niinku se tuntuu jotenkin hyvin hämärältä. Porukalta noin kaiken kaikkiaan. No siis toi on kyllä totta. Me ollaan kaikki vähän hämäri. Eihän sillä ole edes kunnon kotisivu ja yritys, josta ei saa oikein mitään tietoa mistään. No kyllä tässä mun mielestä kaikki olennainen löytyy. Tosi vähän mitään tietoa siitä saa. Mikä vittu toi oli? Se ei ole mitenkään kovin läpinäkyvä toimija. Täällä oikeasti lukee, kuka tän on perustanut, kuka on CEO, ja varmaan löytyy monia muitakin nimiä täältä, jos vähän etsii. Ja löytyy osoitteet ja pystyy ottaa yhteyttä jne. Mitä muuta sä tarvitset? Siitähän markkinoidaan semmosena hyvän fiiliksen digimediatalona, jossa on hyvä fiilis. Mikä tulee? Hyvä fiilis! Minä kävin tutustumassa Splayn kotisivuihin splay.tv. Tämähän on pelkkää mielikuvamainontaa koko sivusto. Ei tässä oikein sanota yhtään mitään semmoista kerrota, mikä minua kiinnostaisi. Musta tuntuu, että jätkä vaan haluaisi, että täällä jossain lukisi tosi isolla, että hei, me kuulutaan Illuminatiin. Et en mä niinku muuten tiedä, mitä hän haluaa, että täällä olisi täällä kotisivulla. Mä en tiedä. Mutta täällä oikeastaan tuli vähän vastauksia siihen, että minkä takia minusta, kun minulla on tuntunut, että Splayssä on jotakin hämärää, siinä on jotakin outoa. Tunnelma tiivistyy. Ja eipä se ole mikään ihme, kun täällä Splayn kotisivuilla kerrotaan, ketkä heidän asiakkaita on. Niin tämähän on ihan selvää uuden maailmanjärjestyksen markkinointia. Nämä suurimmat asiakkaat on tämä uuden maailmanjärjestyksen taustalla vaikuttavia yhtiöitä, korporaatioita. Noniin, nyt päästään asiaan, eli nyt ne foliohatut päähän. Täältä löytyy McDonald'sia. Mä en tiedä, miten McDonald's auttaa maailman vallatuksessa tai hallinnassa, mutta jos uuteen maailmanjärjestykseen kuuluu se, että kansalaisille annetaan vain mäkkisafkaa, niin
I mean, hashtag Illuminati 2017, let's go. Unileveria, Coca-Colaa. Kokiksen kanssa vähän sama juttu kuin Mäkkärin kanssa, että millä tavalla sä kokiksella valotat maailman? Ai niinku pistämällä kokiksen jotain aineita, että porukka menee silleen Illuminati. Okei, mä kyllähän tai miten toikaan niinku toimis, et I don't know. Mitäs muuta täältä löytyy? Disney, UNICEF, YK-järjestö ja monia muita. Mä tykkään siitä, mitä sanon näin niin silleen siis sävyllä, että niinku nyt exposed, perkele. Kaikki nämä pahimmat Illuminati-yhtiöt täällä. Mä tiesin sen. Niin, UNICEF, ei perkele. Et niinku totta kai, kun sä yrität valottaa maailmaa, niin tietenkin se step one on se, että sä autat köyhiä lapsia. Siitä se niinku lähtee, siitä pitää aloittaa. Et niinku joo, exposed. L'Oreal, joko minä sen sanoin. Ja unohdinko mä mainita tän? Taas se pahin. Nää tekee meikkejä. Eli ei se ole mikään ihme, että se splay minun silmissä on tuntunutkin jotenkin oudolta. Tuo vaan vahvisti sen. No nimenomaan, totta. Siis mäkin on nyt ihan silleen niinku wow. Mä oikeesti on nyt vähän niinku, mä oikeesti vähän pelottaa. Onks mä niinku vaarassa, jos mä julkaisin tän videon, että niinku lähettääks Play jonkun hitmanin mun perään. Että niinku joku pimeä ilta vaan kävellessä kadulla ja niinku joku Airspeaks tulemaan vastaan ampuu mua. Kaikki Splayn alla toimivat tubettajat pelaa uuden maailmanjärjestyksen pussiin. Se on ihan varma asia. Jollakin asteella he ovat siinä asiassa mukana. Okei. Miksi mulle kerrottu? Kuulostaa aika salaliittoteoriitikolta. Ai jaa. Mutta näin se on. Okei. Illuminaattipaskoja kaikki tyyni. Ja se on jännä, miten tuohon Splayhin on hirveä hinku tubettajilla. Siis niin kuin miksi? Miksi sitoa itsensä ja myydä itsensä markkinavoimille? Kun se sopimus käsittääkseni on 2 vuotta kestävä. Niin miksi vapaaehtoisesti luovuttaa se oman kanavan, siis niin kuin se vapaus tehdä asioita ja ryhtyä jonkin Splayn kumppaniksi. Siis ihan hirveä hinku on ihmisillä päästä. Voi vitsi, kun minä pääsisin Splayn yhteistyökumppaniksi, jos Splaystä tulisi minun kanavalle yhteistyökumppani. Ikään kuin se, niin kuin, Miksi? Okei, mä en nyt halua tehdä tässä mitään 10 syitä, miksi Splay on hyvä juttu videota, mutta mä nyt vähän selitän kuitenkin. Mä halusin Splaylle, koska mä ajattelin, että silloin mä pääsisin niinku helpommin tutustumaan muihin tubettajiin. Ja mä ajattelin, että se varmaan myös auttaisi mun kanavan kasvua. Ja mä oon nyt tutustunut moniin tubettajiin ja muihinkin hyviin tyyppeihin ja tälleen. Ja no mä en tiedä tietenkään, että miten mun kanavalla menisi nykyään, jos mä en olisi liittynyt Splayhin, mutta hyvin todennäköisesti siitä on ollut pelkästään hyötyä. En mä oon myynyt itteeni millekään markkinavoimille tai luovuttanut mulle jotain vapautta tai mitään tommosta. Mä edelleen teen videoita ihan milloin mä itse haluan ja mistä mä haluan. Ja niin kun, jos miettii vaikka niin yhteistyövideoita, niin mä saan ihan itse päättää, että teekö mä niitä vai en. Ja kaikki nämä Splayn yhteistyötubettajat, niin nehän on niin kuin mainospaskatubettajia, jotka tekee siitä tubettamisesta rahaa. Ja he sanovat, että pitäähän sitä rahaa saada, että pystyy tubettamaan. Kaikilla on vähän aina samantyyppinen se selitys siihen, että minkä takia he ovat itsensä orjuuttaneet markkinavoimien käyttöön. Että he pystyisivät sitten tubettamaan. Minä pystyn tubettamaan ihan hyvin, vaikka mulla on videoiden budjettina 0 euroa. Joo, eihän tommosen tekemiseen mene niinku aikaa, mutta entä jos tekee niinku videon, jota sä niinku kuvaat pari tuntia ja sit editoit ties kuinka monta tuntia. Tai jos haluat tubettaa niinku kokopäiväisesti, niin silloin se on vähän niinku pakko saada rahaa, koska me eletään yhteiskunnassa, jos kaikki maksaa, mikä ne on ilmasta. Enkä mä nyt sano, että musta tulee välttämättä mitään niinku kokopäiväistä tubettajaa. Mä puhun vaan niinku yleisesti tubettajista ja niinku muistakin ihmisistä, että jostain sitä rahaa pitää saada. Vaikka et tubeta kokopäiväisesti, mutta käytät kuitenkin monta tuntia viikossa siihen hommaan, niin olisi niinku ihan mukava kuitenkin saada jotain rahaa niinku vastineeksi. Koskaan minä en aio YouTubella ruveta tekemään rahaa, vaikka mulla olisi miljoonia, satoja, tuhansia, triljoonia tilaajia, niin en koskaan alista itseäni markkinavoimien käyttöön. En ikinä. Mutta se nyt on ihan turhaa kuvitelmaa. Ei mulla koskaan niin paljon tilaajia tule olemaankaan. Ei niin. Hello darkness, my old friend.
Okei, no ei kyllä mullakaan. Siksi ei kannata seurata isoja tubettajia. Niin, muistikaa se. Kaikki isot tubettajat on ihan perseestä. Ne on juuri näitä liirum laarum elämänhallintapaskaa ja markkinointia joka vitun video. Joo, siis munkin videot, hirveet mainostamista oikeesti. Mun jokainen video on niinku sponsoroitu. Oikeesti. Jokaisessa on joku niinku tuote, mitä mä mainostan ja niinku, joo. Splayn yhteistyötubettajat, niin heidän videonsa on kaikkea muuta kuin hauskaa ja viatonta tubetusta. Se on tarkoitushakuista markkinointia, mielenhallintavideoita, joilla pyritään saamaan ihminen ajattelemaan ihan jonninjoutavia asioita ja keskittymään pilvilinnojen rakentamiseen ja muuhun paskaan. Okei, ensinnäkin tää jätkä jotenkin viittasi siihen, että Disney olisi niinku joku Illuminati-juttu ja tälleen, mutta tällä jätkellä on joku tyyny tai vilti tai mikä tää onkaan, jos on mikkihiiri. Eli mökkihöperö exposed. Ja joo, toi mielenhallintajuttu siis, joo, mun on pakko kertoa jotain, että aina kun mä teen videon, niin Splay aina lähettää mulle jotain niin kuin audiotiedostoja ja tälleen. Semmosia niin kuin tosi matalia ja korkeita ääniä, semmoista ihminen ei oikeasti kuule, mutta sitten oikeasti niinku kuulee sen. Mä aina piilotan niitä mun videoja ja tälleen, ja se vaikuttaa teidän kaikkien mieliin. Siellä on niinku sellaisia epämääräisiä vikinä ääniä ja kaikkea tämmöistä, sellaisia ihme kuiskauksia tälleen. Ei jos niinku tosi tarkkaan kuuntele, niin välillä voi kuulla jotain. Ja jotkut on niinku huomannutkin, sä pistät sit kommenttia. Ja mä oon vaan estänyt ne nopeasti ja lähettänyt niiden nimet Splaylle ja sit varmaan se Hitman on hoidellut nekin. Sori. Ja välillä niissä mun videoissa ja kaikkien Splayn tubettajien videoissa näkyy sellaisia niinku kuvia. Ne on niinku, ihan niinku millisekunnin ajan se, ne vaan välähtää. Sä et niinku ehdi tajuta sitä, mutta sun aivot ehtii niinku huomata ne. Ja ne niinku vaikuttaa sun mieleen ja auttaa sun niinku hyväksymään uuden maailmanjärjestyksen sit kun se aika tulee. Oikeastaan vannon joku ottanut kaiken tosissaan ja ei enää uskalla katsoa mun tai kenenkään muunkaan Splayn tubettaa videoita. Ei, mutta nyt oikeesti for real. Miten tää äijä kelaa, että joku Splayn tubettaa voisi olla tämmöstä niinku messissä? Ja sit toi pilvilinnojen rakennusjuttu. Mä en nyt ihan varma, mitä se niinku tarkoittaa sillä, mutta niinku, ihmiset ei saisi unelmoida tai haaveilla semmoista asioista, mitä, tai mistä ihmiset yleensä unelmoi. Mitä pitäisi tehdä elämässä? Pitäisikö vaan niinku istua himassa ja miettiä jotain Illuminatia ja uutta maailmanjärjestystä, joita ei edes välttämättä ole olemassa. Ja vaikka olis, niin mitä se hyödyttää, että sä oot himassa silleen vittu? Joten minä oonkin ihmetellyt, että miksi nuo Splayn yhteistyötubettajat jotenkin aina on vaikuttanut. Että joku siinä nyt mättää. Ja nyt se selvisi, kun rupesi katsomaan Splayn yhteistyötahoja, että ketkä siellä taustalla oikeasti vaikuttaa. Illuminaattipaskat. Illuminaattipaskat. Mitäs tää loppuvideo on? Vähän asiaa myös huumeista. Mutta siihen liittyy tiettyjä riskejä kannabiksen käyttöön. Siis varsinkin nuorilla ihmisillä psykoosialttius kasvaa ihan rajusti. Musta tuntuu, että jonkun muunkin psykoosialttius on kasvanut aika paljon. No mut joo, semmoista mukavaa. Mä en oikeastaan tiedä mikä tän videon pointti oli, mä vaan tein tähän läpällä. Mut jättäkää liike jos tykkäsitte, menkää teillä on mun kanava, jos tehnyt niin. Ja menkää myös seuraamaan Twitterissä, Twitchissä, Instagramissa ja Snapissa. Ei siinä muuta, se on moro ja varokaa Illuminati-paskoja. No info for the DEA. Federal agents mad cause I'm flagrant. Tap myself and the phone in the basement. My team supreme, stay clean. Triple beam, lyrical dream. I'll be that. Catch a seat at all events bent. Gats and holsters, girls on shoulders.